Miksi meidän media huutaa etnistä puhdistusta juuri Palestiinassa? Otan huomioon, että nämä uhriluvut tulee suoraan Hamasilta, jotka ei pidä ensinnäkään paikkaansa, mutta jotka sen lisäksi sisältää muun muassa luonnollisesti kuolleet, sairaat ja myös nämä taistelijat. Niitä on 50 000. Ja ottaen huomioon, että Jemenissä on 70. jälkeen kuollut yli 500 000 ihmistä. Miksi siitä ei puhuta? Entä Sudan? Alle 2 vuodessa siellä on tapettu 150 000 ihmistä ja Syyriassa on kuollut 500 000. Miksi siis kun arabit tappaa arabeja YK:ssa ollaan hiljaa? Missä on ihmisoikeudet? Missä on mielenosoitukset? Kaikki lähtee YK:sta, jonka heittosäkkinä Israel toimii. Tässä muutama fakta YK:sta. YK:ssa itsessään Katar, joka majoittaa Hamasin johtoa, on ihmisoikeusneuvostossa. Iran oli pitkään naisten oikeuksien yksikön puheenjohtaja. Israelia kohtaan on nostettu viimeisen 10 vuoden aikana 170 tuomitsevaa päätöslauselmaa, kuin kaikkia muita maita yhteensä, sisältäen siis maat kuten Venäjä, Pohjois-Korea, Jemen, Sudan, Iran. Tuomitsevia päätöslauselmia on 80. UNRWAlla on vahvat kytkökset Hamasiin, ja YK:n puheenjohtaja Guterres puolusteli Hamasia 70 jälkeen sanoen, että kyllä heillä oli ihan hyvät syyt Hamasilla hyökätä, tai hyökkäys ei kuulemma tapahtunut tyhjössä. YK-alaisuudessa on sitten kätevästi ICC ja ICI, eli YK:n tuomioistuimet, jonka presidenttinä toimi Nafaf Salam, Libanonin nykyinen pääministeri, jolle ei ole ongelma, että hänen maassaan oleva terroristijärjestö Hizbol toimii siellä. Suomen päämedia käyttää lähteenään Al Jazeeraa, josta Ruotsin turvallisuuspoliisi on varoittanut, ja Al Jazeera antaa viikoittaista mediatilaa muun muassa muslimiveljeskunnalle. Saman aikaan Euroopassa Emmanuel Macron isännöi Pariisissa Syyrian jihadisti islamistien terroristijohtaja al-Sharaa. Sama Macron muuten, joka on luvannut pidättää Israelin pääministeri Bibi Netanyahun, jos hän saapuu Ranskaan. By the way, Katar sijoitti Ranskaan 10 miljardia euroa, joka toimi kivasti voitelurahana sille, että aika pian tämän jälkeen Ranska sanoi tunnustavansa Palestiinan. Eurooppa hukkuu islamisaation ja jännää on tässä se, että tässä on selkeä korrelaatio. EU on suurin ulkomainen laittomien palestiinalaisrakennusten rahoittaja länsirannalla Westbank-konsortiumien kautta. Kyllä, 99 500 laitonta palestiinalaisrakennusta Israelin C-alueella. Et muuten kuulla näistä meidän päämedioissa. Lisää voit lukea Twitteristä tililtäni, laitan tähän liittyvän twiitin kommentteihin. Eikä varmaan tule yllätyksenä sekään, että EU investoi 1,6 miljardia Palestiinaan, jonka on tarkoitus muun muassa tukea yksityissektoria. Suureksi osaksi tukemaan Palestiinan yksityissektoria, kuulit oikein. Tähän alle voitte nyt sitten listata kaikki suuryritykset, huipputeknologiayritykset, startup-sektorin yritykset, joita Palestiinassa on. I am just waiting.